Ampumahiihtäjien valmistautuminen tosiaan Milano Cortinan kinkereihin kun puhutaan ampumahiihdosta, niin siinähän ampumahiihdon suorituskykyyn liittyy sitten aika pitkälti tuo kestävyys, suorituskyky. Eli ikään kuin maastohiihdossakin pikkasen siinä tulee sellaista omaa maustettaan tuosta, että ase pitää olla mukana selässä. 3,5 kiloa lisäkuormaa, jotenka se rahti tuolla hiihtäessä niin tarkoittaa kumminkin jonkinmoista lisäkuormaa. Jos on hyvin kevyestä urheilijasta puhe, tuommoista about 50-kiloinen urheilija, niin toi 3,5 kiloa tarkoittaa 7%, ja jos puhutaan vähän isommasta, todennäköisesti mieshiihtäjästä, 85-kiloisena, niin se on noin 4% kehon painosta lisäkuormana. Vauhdinjako ei lähetä viimeisestä piippauksesta sinne maaliviivalle saakka suinkaan ammuta täysillä koko matkaa. Muukin asia ratkaisee sinällään kokonaisuutta siinä suorituksessa, eli toki pitää hiihtää nopeasti, ampua nopeasti ja ampua tarkasti. Nämä on ne simppelit jutut, mutta se, että millä tavalla se tapahtuu sitten, niin keskivauhti, joo, mahdollisimman kova, mutta oikeaan aikaan nostettuna. Eli sellaista pientä hienosäätöä siellä tulee väkisellä. Pitää pystyä hiihtämään aika kovalla teholla, mutta silti hallitusti niin, että jos mennään siellä ihan maksimihapeoton tasolla, niin yleensä ampumasuoritus tahtoo vähän heiketä. Eli se pitäisi pystyä pitämään siellä sopivalla tasolla, mutta taas tosiaan liian varovaisella matkavauhdilla, niin toki siinä sitten kello käy ja siitä ei tulosluettelo oikein tykkää. Ampumisen tarkkuus ja nopeus tosiaan, molemmat asiat merkkaa siinä. Sitten suorituskyky olennaisena osana välineurheilussa aseen lisäksi liittyy tuo suksi ja sen käsittely, ihan niin kuin maastohiidossakin. Suksien profiilit, hionnat, käsikuviot, voitelut, siellä on valtava määrä, vaikkei tarvitse pidon kanssa pelata millään lailla, niin näillä on aikamoinen merkityksensä. Noin, pieniä teknisiä haasteita. Tässä Milano Cortinan olympialaisten ensi talven ampumahiihtoareenaa. Antholz tai Anterselva. Antholz tuo saksalainen nimi paikalla ja Anterselva italialainen, mutta varsin vahvasti saksankielistä aluetta tämä siellä Pohjois-Italiassa on. Südtirol on alue. Tuossa noilla seuduilla on ampumapenkka, taulut tuolla suunnassa, katsomo täällä ampumasuuntaan katsottuna oikealla puolella, siellä 3000 istumapaikkaa ja alempana tuossa stadionilla tuhansia paikkoja seisomokatsomoon. Eli möykkä on aikamoinen siinä. Eli siellä tavallaan se henkisen puolen jutut on aika isossa osassa, mitä minä fysiologina en pysty tietenkään hirveän paljon auttamaan, mutta onneksi tiimistä löytyy osaamista sillekin puolelle. Tämä on sinänsä mielenkiintoinen paikka, ollaan pikkasen korkeammalla ja niin poispäin, mutta palataan vielä tähän kuvaan vähän myöhemmin. Tuo ampumahiihtostadion sijaitsee reilussa 1600 metrissä merenpinnasta. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että siellä on, jos verrataan näin Suomen olosuhteisiin, niin siellä on noin 16% vähemmän happea tarjolla. Eli kun ilmanpaine on pienempi tuolla korkeuksissa, niin silloin hapen osapaine on pienempi. Ja se puolestaan tarkoittaa, että sitä happea on tuonne polttamiseenkin heikommin. Et mehän poltetaan pääasiassa energialähteenä hiilihydraatteja ja rasvoja. Tuossa Dom äsken puhui vähän mitokondrioista ja jotain näistä, niin sinne tarvitsee happea toimittaa, jotta aineenvaihdunta pelittää. Mutta myöskin tuo ruuti palaa heikommin, eli luodin lähtönopeus on pikkasen matalampi. Eli monenlaisia asioita tästä tulee
tulee tästä hapen vähyydestä eteen. 4 vuotta sitten oli Pekingin olympialaiset ja sieltä koitetaan tietysti kaivaa oppia, kun se on kohtuullisen tuoreessa muistissa ja lähes samanlainen, korkeuden puolesta samanlainen olosuhde. Ja sitä ennen julkaistiin tämmöinen tiedepohjainen suositus valmistautumiseen. Öyvind Sandbach ja kaverit oli koonneet erittäin hyvän paketin, niin näin tutkijataustaisena, vaikka käytännönläheisesti mennäänkin, niin halusin joitakin poimintoja sieltä teille kertoa. Eli siinä vaiheessa, kun lähdetään nousemaan vuorille, jokaista noustua 1000 metriä kohden happisaturaatio tippuu keskimäärin 5,5% ja vastaavasti toi maksimaalinen hapenottokyky laskee 4,5–7,5%. Ja tuossa näkyy tuota haitaria, että se on aikamoinen, niin siinä on tosiaankin yksilöllisyys todella suurta. Välttämättä emme pysty ennustamaan täällä vaikkapa Kihun labrassa tehtyjen testien pohjalta, että kenellä se tippuu enemmän ja kenellä vähemmän. Mutta tosiaan kokemusta kannattaa hankkia siitäkin. Hengästyminen nousee. Miten käy siinä vaiheessa, kun tullaan penkalla ja pyritään ampumaan? Laukasten välissä yksi hönkäsy sisään ja ulos sopivaan kohtaan puristus. Taas uusi latausliikkeen aikana uusi hengitys siinä ja niin edelleen. Onnistuuko se näin? Korkealle mennään. Unen kesto ja laatu tyypillisesti pikkasen laskee. Mitä se tarkoittaa palautumisen kannalta? Kuormittuminen herkemmin nousee siellä, kasautuu kuormitusta, palautuminen on heikompaa. No, pitemmän aikaa kun ollaan siellä, niin tiedetään, että punasolumassa on silloin potentiaalia kasvattaa punasolumassa ihan se pelkkä oleskelu osaltaan niin kuin auttaa siihen. Toki sitten harjoittelu siinä mukana, että ei riitä se, että on harjoiteltu hyvin täällä ja mennään lepäilemään vuorille, niin siellä punasolumassa kasvaa. Kyllä siellä harjoitellakin edelleen pitää, mutta siinä tehostusta saadaan aikaan. Ja siinä vaiheessa, kun tulee tämmöinen isompi muutos, että lähdetään täältä merenpinnan tasolta, mennään tuonne reiluun 1,5 kilsaan tai ylemmäs, niin sopeutumisvaiheessa siinä on jonkinmoista säätöä hengityksessä, veren pH:ssa ja haetaan niitä että mikä on oikea tapa hengittää, kuinka paljon pitääkään nyt tämmöisessä suorituksessa puuskutella. Ja kaiken kaikkiaan, jos meinaat suoriutua hyvin tuolla korkealla, niin kyllä se vaatii sitä sopeutumista. Vaatii toisaalta sitä kokemusta, mutta myöskin sitä, että elimistö on ehtinyt sopeutua ja valmistautua siihen. Kaivetaan vielä vähän parikymmenen vuoden takaa tämmöinen esimerkkitutkimus, joka oli tehty huippupyöräilijöillä. Eli siellä hapeoton maksimi on tuolla noin 80 millissä, eli voidaan puhua oikeasti huippukestävyysurheilijoista. Heillä ei ollut viimeisen puolen vuoden ajalla niin korkealla oloa. Menivät vuoristoleirille Sierra Nevadaan, mikä on 2300 ja risat. Se harjoituskeskus, leirin kesto oli pikkasen reilu 3 viikkoa ja treenit tehtiin käytännössä matalalla. Eli autolla kuljetettiin sinne lähemmäs Granadaa, alemmas alle 1100 metriin, missä treenit tehtiin. Ja asuminen ja tutkimukset tehtiin siellä ylhäällä, missä oleskelua oli lähes 20 tuntia vuorokaudessa. Ja kun mentiin sinne korkealle, mitattiin maksimaalinen hapenottokyky, niin se oli tippunut melkein 13% verrattuna merenpinnan tasoon. 14 vuorokautta oli oleskeltu siellä niin oli ero enää 4,6% ja sinne se käytännössä jokseenkin tasaantui. Ja tuotetut watit tippui vielä enemmän, eli 1/4 maksimaalisesta tehontuotosta tippui alemmas. 2 viikon jälkeen tämä heikennys oli puolittunut. Eli sopeutumista selvästi saadaan aikaan siellä oleskelemalla ja niin opitaan toimimaan senkin puolelle. No kuinka korkealle mennä sitten ennen kuin on tällaiset kisat korkealla? Ja kymmenkunta vuotta sitten oli juoksijoilla tehty tällainen tutkimus, eli siellä oli yhteensä 43 juoksijaa, 28 miestä, 15 naista.
Jaettiin 4 ryhmään ja asumiskorkeudet 1780, 2100 karkeasti 2500, 2800 metriä. Ja tehtiin 3000 metrin juoksutesti tuossa matalimmassa korkeudessa, eli 1780 metrin korkeudessa eri kerroilla. Ja siellä ja sitten tuossa alemmassa kuvassa on unen aikaista happisaturaatiota mittailtu ja katsottu, että miten sillä käy. Ja nämä matalimmat korkeudet seilaa ehkä edestakaisin enemmänkin ja noissa korkeimmissa jonkinnäköistä sopeutumisefektiä löytyy siellä. Hiipii ylöspäin ja kun tullaan merenpinnan tasolla, niin sitten se on aika lailla 99 ja saturaatiot. Ja tämä kertoo sen, että kun levon aikanakaan ei saada hapetettua kunnolla, niin mitä se sitten onkaan siellä kuormituksen aikana. Mutta tässä havaittiin tosiaan se, että ne, jotka oleskeli tuolla kaikkein korkeimmalla, niin vaikka nämä kaikki testit tehtiin siis samassa korkeudessa, eli tuossa 1780 metrin korkeudella, niin näillä se suorituskyky heikkeni kaikkein eniten. Ja toki sopeutumista tuli, mutta varmasti nämä ensimmäiset viikot on ollut hyvin kovia, eli ei sinällään niin kuin pysty suoriutumaan yhtä hyvin edes siellä 1800 ja sen takia suosituksena tästäkin pohjautuen sopeutumisleirille kisoja vastaava korkeus tai pikkasen yli, eli mennään minimiriskillä, että se kuormittuminen ei kasaudu liikaa, palautuminen onnistuu hyvin. No mitä ravitsemuksen suhteen sitten? Energian kulutus siellä kasvaa jonkun verran, erityisesti hiilihydraattien kulutus kasvaa korkealla. No sitten toisaalta tyypillisesti ollaan vähän kuivemmassa ilmastossa siellä vuorilla ja myöskin se korkeus tarkoittaa sitä, että puuskutetaan hieman enemmän. Kaiken kaikkiaan hengityksen mukana menetetään pikkasen enemmän nestettä. Eli tarkoittaa sitä, että pastaa ja vettä kannattaa olla saatavilla aika reilusti sitten. Huomioidaan se siellä ravinnossa erityisesti. Ja toki niin, että rautavarastot kannattaa olla kunnossa jo etukäteen. Rauta lisää sen korkean leirin aikana, kun mennään harjoitusleireille. Mutta mitäs kilpailemisesta sitten? Jos ajatellaan tulevia kisoja tuossa 5 kuukauden päästä, niin nyt on tällä kertaa odotettavissa aika semmoinen normaali talvilämpötila, mihinkä on totuttukin. Versus se, mitä 4 vuotta sitten oli Pekingissä, missä oli aivan jäätävä tuuli sitten ja aivan järkyttävän kylmät olosuhteet välillä. Eli nyt tässä tilanteessa normaali lämmittely, tutut rutiinit toimii varmasti sen suhteen. Että jos mietitään vaikka pukeutumista, mistä vähän tuossa Domi edellä kertokin sitten, niin todennäköisesti siellä pärjätään siellä normaalilla asulla. Hiihtoasu ei tarvitse välttämättä pitkiä kalsareitakaan olla siellä alla. Näytti siltä, että sillä pelkällä kisa-asulla niin pärjää aika hyvin niiden tutkimusten pohjalla. Tässä Teemu Lemmettylä kuva Pekingistä ja siellä oltiin varauduttu niin, että siellä oli vähän tuommoista avaruustakkia melkein tämänpä, jonka kanssa suojauduttiin sitten kylmissä, mutta oliko tämä nyt sitten maastohiihtostadionilta vai Amppareiden stadionilta, niin tuommoinen todella aukea tila. Tuossa kohtaa ei näytä tuulleen hirveästi, koska on saatu valokuvakin otettua, mutta siellä välillä oli kyllä aika hurjan näköistä. Tämä on taas sitten Antholzista otettu tulevilta Olympia-areenalta ja siellä fysiologiikin tarkeni aika hyvin, takki auki, siellä ottaa urheilijalta avokäisestä verinäytteitä, tsekattiin vähän laktaatteja, eli ihan toisenlainen tunnelma varmasti. Tuolla kun ollaan kuitenkin korkealla, niin vauhdin jako tulee kriittisemmäksi. Eli siellä kun pikkasen herkemmin ajaudutaan ikään kuin liian kovaksi omaan tasoon nähden liian kovaan vauhtiin, niin se pitää pystyä hallitsemaan paremmin. Ja siellä suosituksena oli myös tässä aiemmin mainitussa tiedepaperissa, että harjoitellaan sitä vauhdinjakoa ja siinä niin tämmöiset paikannusanalyysit auttaa paljon. Tarkkuus GNSS, puhuttu GPS:stäkin, mutta tuo GNSS taas kertoo ehkä paremmin sitä, koska on muitakin kuin GPS-järjestelmän satelliitteja hyödynnettävissä. Miten tullaan ammuntaan, miten sen rytmi sitten. Ja
Vielä vähän tuosta tiedekirjallisuudesta, niin siellä suositeltiin tässä Sandbackin ja kavereiden paperissa, että sen edellisen kauden aikana, harjoituskauden aikana ja kilpailukauden aikana, ennen niitä pääkilpailijoita, jotka on korkealla, kannattaa olla noin 60 vuorokautta tai yli vastaavassa korkeudessa. Opetella toimimaan siihen. Opetella, miten minä sopeudun, kuinka hyvin mä nopeasti on valmis siellä, miten harjoittelua pitää säätää, mikä on kilpailupalautumistrategia, miten mä toimin. Yksityiskohdat säätää kohdilleen. Mielellään se viimeiset 1,5–2 viikkoa kisoja vastaavassa korkeudessa, tai sitten jos halutaan siihen yhdistää varsinaista korkean paikan harjoittelua, niin korkean paikan leiriä alle siellä vähän korkeammalla, ja tullaan sitten viimeiseksi viikoksi kuitenkin siihen normikorkeuteen tai siihen kisakorkeuteen. Ja viimeiset päivät vielä sitten viritellään ne rutiinit kohdilleen. Tässä harjoituskauden maajoukkue ampumahiidosta, siellä valmennusjohtoa, eli Erik tuolla toisessa laidassa ja Aku toisessa laidassa, ja sitten atleetit keskellä. Se, miten kautta harjoituskausi on suunniteltu, niin tämä on nyt kesäkuu tässä näin, mutta itse asiassa jo sitä ennen tehtiin ensimmäisiä testejä Kihussa, eli tehtiin tuolla meidän kuormituslabrassa kuntotestit, ja itse asiassa tällä viikolla jatketaan testaamista, eli matto laitetaan tiukille tuossa sitten, tsekataan missä mennään tällä hetkellä. Mutta tuolla kesäkuun alkuun ensimmäinen leiri vielä kotimaassa Kontiolahdella, sitten oli Vuokatissa entinen ATR-reisi nyt Ski Run Challengein nimellä, jonka jälkeen aika nopeasti kassit pakattuna ja korkeuksiin. Eli ensimmäinen korkean paikan leiri tuolta kesäkuun lopulta Livignoon, pari viikkoa siellä. Seuraava korkean paikan leiri oli sitten elokuun loppu. Tässä 3 viikkoa. Ensin Besans Ranska ja sieltä Antholziin, eli tuleville olympiamaisemille. Viimeinen viikko siellä ja sitten siellä Italian mestaruusrulla-ampumahiidot, mitkä oli kyllä hyvin kansainväliset kinkerit. Eli siellä oli monta maajoukkuetta paikalla kyllä kisaamassa niissä. Sen jälkeen syyskuu koko lailla kotioloissa. Tämä viikko on testiviikko ja viikonloppuna omat rullakisat sitten. Ja siitä reilun viikon päästä lähtö jälleen Antholziin takaisin 3 viikkoa. Eli harjoituskaudella kertyy jonkun verran tuolla oikeassa korkeudessa tulevissa kisakorkeuksissa sitten. Eli AMA-joukkueen suunnitelmissa ennen olympialaisia on tosiaan 72 leiripäivää plus sitten se olympialaisten alle olympiajoukkueen pre-kämppi. Ja leiripäivistä on korkealla 56, eli ollaan siinä jo lähellä sitä tavoiteltua 60. Ja sitten tuo pre-kämppihän tulee olemaan vastaavassa korkeudessa 10 vuorokautta siihen. Plus joulutauolla kisojen välissä mahdollisuus pysyä myös tuolla Keski-Euroopassa jossakin korkealla. Siinä on pari viikkoa mahdollisuus ottaa sitten tuntumaan siihen oikeaan korkeuteen. Kilpailukauden suunnitelma siinä. Kilpailut sanelee pitkälti sen, että missä mennään. Pääosin ollaan tonnissa tai alempana näissä kisoissa. Tuolla on mahdollisuus tosiaan joulukuun lopulla siihen korkean paikan harjoitteluun tai tuommoiseen välikorkeuden harjoitteluun. Martel on tuo Olympic Pre-Campin korkeus 1700 suunnilleen tai leiripaikkana ja siitä siirtyminen sitten Antholziin muutama päivä ennen kuin kisat alkaa. Eli noilla main siellä pitäisi olla areenat rakennettuna valmiiksi ja sinne pääsee myös harjoittelemaan. Asiantuntijoita on siinä mukana ja suunnitelma oli näin, että heti ensimmäiseltä leiriltä lähtee meidän psykologi Niilo Konttinen on mukana siellä rakentamassa tiimin toimintaa. Katja Mjösund lääkärinä paikalla muistuttelemassa asioista vielä sitten ja ollaan toki etänä aina tavoitettavissa muutenkin. Mä olin siellä toisella leirillä, eli siellä ensimmäisellä korkean paikan leirillä paikan päällä muistuttelemassa asioista. Kaisa
eli ravitsemusasiat kuntoon sitten viimeistäänkin tuolla leirillä. Eli tämä oli nyt se Besançin kohta muistaakseni. Minä paikalla jälleen tuolla Olympia-areenalla siinä vaiheessa, kun oli ne kisat. Niilo mukana siellä, Vesa-Kontturi hierojana ja on vähän fysiikkavalmennusosaamista toki myös mukana. Ja toimintaympäristöstä löytyy sitten myös tukea näissä väleissä. Testit kihussa on aika lailla samantapaiset mitä maastohiihtäjillä sen suoran testin osalta tai sen heidän jälkimmäisen päivänsä osalta. Eli tehdään mattotestit, missä mitataan sitten hapenkulutukset, määritetään laktaattikynnykset, määritetään maksimisuoritukset. Laktaattia, sykettä, hengityskaasuja seurataan läpi testin ja tässä kuva CoachTech-järjestelmässä, missä tuolla toisessa sauvassa on kiihtyvyysanturi ja sieltä saadaan aina nämä sauvan iskuhetket ja irtoamishetket matosta ja niin edelleen. Eli saadaan kuvaa pikkasen siitä syklistä, miten siellä toimitaan. Etukuvaa, sivukuvaa, videokuvaa saadaan sitten talteen sieltä, voidaan vähän katsella sitä tekniikkaa jälkikäteenkin. Ja pitkän testin päälle on saatu ensin uuvutettua urheilijat niin, että tuo turvaköysi on suorana tänne maton takalaitaan, niin pieni verkka ja tehdään tämmöinen niin sanottu nopeusreservi tai loppukiritesti. Eli katsotaan tuohon samaan kulmaan, mihin tuo pitkä testi on tehty, niin lyhyillä nostoilla reipasta vauhtia, noin minuutin testi, missä tsekataan, että kuinka kovaan vauhtiin päästään, kuinka paljon siellä on vielä reserviä hetkellisesti mennä kovempaa kuin mitä se maksimihapeoton vauhti olikaan. Ensimmäisellä leirillä tuolla korkealla asumiskorkeus reilu 1800, eli pikkasen korkeampi kuin mitä se tuleva Olympia-areena on. Harjoittelu 2,5 sitä, sitten vähän alempana, vähän korkeammallakin käytiin. Se, miten seurattiin tuota sopeutumista, niin kyselin fiiliksiä, mitattiin kehon painoa. Kehon painossa nopeat vaihtelut niin heijastelee aika pitkälti sitä nestetasapainoa kuitenkin. Virtsaominaispainoa mitattiin myös, eli he toimitti mulle aamunäytteet, joista sitten määritin tuon ominaispainon. Siihen löytyy hyviä viitearvoja, mutta periaatteessa myös ihan virtsan väri kertoo kohtuu hyvin sitä suuntaa, että ollaanko oikeassa lukemissa. Sykevariaatiota mittailtiin ja tässä yhden atleetin lukemia hieman sieltä, eli ennen leirin alkua ollaan tuolla syke noin 4-5 karkeasti ja variaatiot tuolla 150-200 tienovilla. Ja kun mennään korkealle leirille ja siinä treeniä päällä, niin aika huomattavat pomput tuli sinne autonomiseen säätelyyn. Atleetti voi edelleen hyvin, on ihan terveenä, ei järkyttynyt liikaa. Todennäköisesti harjoitusvaikutus meni vahvasti perille, kun järkytettiin hetken aikaa hyvin voimakkaasti. Mutta olin mukana siellä harjoituksessa lattamassa laktaattia ja kuvaamassa, videoimassa tekniikkaa. Keskusteltiin valmennuksen urheilijoiden kanssa erilaisista asioista, miltä tuntuu, mitä kannattaa tehdä. Kertaus korkeuden merkityksestä käytiin läpi, mitä se vaikuttaa, miten kannattaa tulevilla korkealeirillä toimia. Eli semmoinen lyhyt oppimäärä siinä ja pikkasen jauhettiin silloin tälle päivisin iltaisin lisää siitä, mitkä on ne kokemukset ollut ja miten kelläkin menee. No sitten tuossa elokuun lopussa oli mahdollisuus sitten käydä tuolla tekemässä vähän mittauksia siellä Olympia-areenalla. Tämä paikka on hyvin tuttu, eli monet maailmancupin kisat ja on ollut MM-kisojakin siellä samalla areenalla. Eli sinällään se on niin kuin tuttu oikeasti hyvin monelle. Ominaispiirteinä on tavallaan semmoinen pikkasen mikkihiirilatu, että se on aika vauhdikasta, ei kovin vaativia nousuja missään kohtaa. Eli pitää pystyä koko aika hakkaamaan kovalla vauhdilla. Pääasiassa mennään näillä nopeilla tekniikoilla, eli vassun sisällä tavallaan vaihdetaan oikeastaan vähän sitä rytmiä, pikkasen niin sanottua mollea mugreenia lyödään jossain kohtaa.
mutta tuo korkeus tuo sitten vähän vaikeuskerrointa siihen. Ja tulo ampumapenkallekin pikkasen poikkeava, eli siellä käydään Montussa ja tullaan sitten tuohon stadionille. Monesti tullaan niin, että monessa paikassa lasketaan alas siihen stadionille. Se on helppo rauhoittaa sinällään sitten, mutta tuossa on peltonousua siihen alle ja lasketaan alas. Tullaan vielä pieni nousu siihen stadionille. Eli siinä oma riehakkuutensa, mukavuutensa siinä sitten säädellä. Eli tällä puolella tässä menee tie, joka tulee Laaksosta vasemmalta alhaalta, jatkuu vuorille kohti Itävaltaa tuonne oikealle ylös. Ja tämän toisella puolella on siinä se peltonousut ja sieltä lasku sitten aika lyhyt, vauhdikas lasku, suora sellainen ja sitten pieni nousu tuohon stadionille. Tästä kun lähdetään tänne oikealle ylös, niin tässä on heti nousua sitten tarjolla kyllä. Eli saman tien lähdöstä niin lähdetään ylämäkeen kyllä. Niin, ei tästä varmaan sen enempää tässä vaiheessa, mutta mieleen palautuksena kuitenkin tämä, että missä mentiin, miltä näytti tämä paikka. Ja siinä tehtiin nyt sitten rullakisoista tämmöistä tarkkuuskepsillä analyysejä. Meillä oli käytössä 2 kilsan ja 2,5 kilometrin radat, jotka oli osittain on samoja pätkiäkin siinä, mitä talvellakin, mutta ennen kaikkea ampumapenkkastadion on tasan sama kuin mitä se on olympiakisoissakin. Tuossa profiili sieltä, tämä on niin kuin nollapaikkana on se lähtöpaikka, eli ensimmäisessä nousussa vajaa 30 metriä korkeuseroa, sitten tullaan pitkälti alas, käydään siellä Montussa tien alla, kun tuossa rullarata kiertää sinne, ja noustaan pellolle ja lasketaan takaisin alas, ja muutama metri, vajaan 10 metrin nousu tuohon ampumapenkalle. Tähän nostin mukaan Olympiavalmennuskeskus Vuokatti Rukan logon ihan sen takia, että tämä Arkinesis-järjestelmä on hankittu sinne ja sieltä on hyödynnetty eri lajien kanssa näitä mahdollisuuksia, eli tehty sitten monessakin kohtaa erilaisia analyysejä ja varsinainen osaaminen itse asiassa löytyy sieltä, mutta mä olin nyt mukana sitten mittaamassa näitä. Tässä esimerkki noista rullakisoista yhdestä kisasta, missä vaaka-akselina mustana, tumman sinisenä tässä tapauksessa on tuo kisan nopein hiihtäjä ja sitten jokainen atleetti erikseen sinne katsottu, että missä kohtaa minkäkin monen ero on tullut ylös tai alaspäin, kuinka paljon sinne on eroja. Eli täällä on joku ollut myöskin niin, että hiihtänyt aika suuren osan tuosta kisasta nopeampana, mutta jäänyt sitten ihan pikkusen tuossa aivan loppuvaiheessa ja jäänyt kakkoseksi hiihtoajoissa. Tämä ei ota huomioon sitä, että miten pitkään on sakkoringillä vietetty aikaa tai mikä se lopputulos sinällään on. Urheilijoiden sisältä, tässä on 3 kierroksen kisa. Oma ensimmäinen kierros on tämä musta tässä. Toinen kierros on ollut tämä tummansininen käyrä, ja siellä on tullut muutama sekunti takkiin itselle omaan ensimmäiseen kierrokseen nähden ennen pystyammuntaa, pikkasen hitaampi kierros, ja pystyammunnan jälkeen on lyöty sitten vauhtia aika reippaasti, ja tämä viimeinen kierros on kaikista nopein nyt tässä tapauksessa. Tällä urheilijalla toinen urheilija tässä, eli hänellä tuo ensimmäinen kierros on ollut kaikkein nopein, ja tämän ensimmäisen nousun loppuosassa ja siitä, miten tästä on kiihitetty alamäkeen, niin toisella ja kolmannella kierroksella selkeästi heikompi lähtö täällä. Sitten pystytty pitämään kohtuutasaisena tätä pieniä vaihteluita loppuvaiheessa, mutta olennaisin ero itse asiassa on kertynyt tässä niin sanotulla helpolla osuudella. Ja tämä on se Antholzin tai Anterselvan spesiaali, eli helppo osuus ei tarkoita sitä, että lasketaan kyykyssä, vaan sun pitää koko aika olla hereillä, tehdä töitä oikealla tavalla, ottaa ne sekunnin osat sieltä, missä ne on otettavissa. Tässä sitten esimerkki siitä, että miten kahta urheilijaa voi vertailla tuolla järjestelmässä. Eli tuossa näkyy nyt korkeusprofiili, ja vertailussa on nyt niin sanotusti Helena ja Stefani, eli Helena on hiihtänyt kovempaa, kun täällä on vihreä
niin Stefanita kovempaa tätä tuossa kohtaa, tuossa jyrkempää nousua, sitten menty sinne sun tänne vähän vaihtelevasti, jälleen selkeä nousuosuus, niin Helena mennyt kovempaa, mutta Stefani tullut pääasiassa tätä loppuosuutta sitten kovempaa ensimmäisellä kierroksella. Ja täällä vastaavasti toisen kiekan osalta ja täällä kolmannen kierroksen osalta. Tämän lisäksi tämä järjestelmä määrittää vähän, että millä tekniikalla on menty, ja siinä on nyt sitten toinen urheilija täällä, toinen täällä. Voidaan verrata pikkasen, että minkälaista eroa siellä on. Eli esimerkiksi täällä toi Helena on paukutellut vassulla pikkasen pitempään tätä nousuosuutta ja loppua löynyt sitten kuokalle, kun tässä taas Stefani on tullut koko tämän jyrkemmän pätkän kuokalla. Ja näyttää siltä, että no, vassu on nopeampi tekniikka silloin, kun se on riittävästi paukkuja tuottaa siihen vauhtia, niin näitä voidaan analysoida sitten aika syvällekin mennä sinne, että mikä siellä on ollut toimiva ratkaisu. Myös ammunnasta saadaan analyysiä, eli täällä on nyt Pirkon tulokset tässä, on makuammunta ensin ja tässä alempana pystyammunta. Eli siinä vaiheessa, kun penkalle tullaan, niin kello lähtee tässä tapauksessa käymään. Pysähdytään matolle. Laukausten välit löytyy täältä aika tasasta tuommoista 2,5 sekuntia siellä makuammunnassa. Napataan sauvat mukaan ase selkään ja tuolla mennään penkalta pois. Ja täällä vastaavasti pystyammunta pikkusen tiiviimmällä tahdilla nätisti aika tasaisen 2 sekunnin laukaisuväleillä. Ja Bea taas on vastaavat tulokset. Täällä hiukan epätasaisempaa ammuntaa. Eka laukausten väli 1-2 on melkein 4 sekuntia ja sitten mennään tuonne 2,5 sekuntia. Nämä jälkimmäiset laukaisuvälit. Makuulla ja pystyammunnassa samantapaisesti 3,8 sekkaa ja reilua 3 sekuntia. Vähän kiihtyvänä tämä taas. Ja kokonaisaika taas. Pirkko vietti penkalla aikaa 50 sekkaa, kun Bea vietti 64 sekkaa melkein tuossa makuammunnassa ja vastaavasti pystyammunnat 45 sekkaa, 56 sekkaa. Nämä on hiukan eri sekunteja kuin mitä ampumahiihtovalmentajat laskee, kellottaa tuolta penkalta, koska tämä ottaa koko sen penkalla vietetyn ajan, että milloin sä tuut sille alueelle sisään ja milloin sä lähdet ulos ja näin poispäin. Mutta toisaalta sitten tämä on toistettava sen yhden urheilijan tai näiden eri analyysien välillä. Se, mitä sitten noista, tämä data auttaa siihen, että urheilijat on voinut miettiä itse, että kuinka mä onnistuin sitten siellä niissä kisoissa, kuinka se vauhdinjako toimi sitten ja niin edelleen. Mutta sitten mä kyselin pikkasen nyt sitten coacheilta myöskin, että mikä tässä vaiheessa niin kuin on mielessä ajatellen tulevia kisoja sitten ja miten tämä erityisesti nyt niin kuin se maajoukkueen toiminta plus korkeakin ja näin. Ja sieltä oli niin kuin se, että on tärkeää oppia edellisistä kokemuksista. Eli sieltä aiemmilta vuosilta, nyt kun mennään sinne se tulevaan talveen ja valmistavaan leiriin, niin siellä ei tarvitse yrittää mitään ihmeitä tehdä. Et paras kun tulet niin kuin peruskunnossa, sä oot hyvässä hapessa ja hyvin palautuneena normaali treenimoodissa ikään kuin, niin silloin todennäköisesti tulee parhaat tulokset. Pekingin alla siellä tuli hiukan ehkä yliyrittämistä ja oli sitä sun tätä. No siinä oli vielä se korona-aikakin, joka haastoi omalla laillaan sitten. Mutta nyt sitten ajatellaan myöhäisempiä kisoja. Lenzerheideen onnistui hyvin mukavasti tuo valmistautuminen. Päästiin toisenlaisessa mielentilassakin sinne paikan päälle. Ja vaikuttaa, että nyt Erik ja Aku on ollut siinä nyt 4. vuosi tuolla tiimillä. Erik ja Aku ja se joukkue, ne osaavat toimia yhteen. On mahdollista ollut opetella asioita hyvin, opittu hallitsemaan suoritusta. Ja ennen kaikkea se, että kun se kilpailusuoritus, se ei saa olla mitenkään niin kuin ihmeellinen ja outo juhlahetki sillä tavalla, että sitä ei olisi totuttu tekemään, vaan on uskallettu kilpailla sitten niin kesällä kuin sitten talvellakin. Ja mikä on tärkeä havainto,
matkan varrelta, niin korkeaharjoittelussa se ensimmäinen viikko on todella kriittinen. Kun siinä on se sopeutumisstressi, niin sitten annetaan aikaa elimistölle, niin mielelle kuin fysiikallekin sopeutua. Sitä ei voi liikaa korostaa, että jos tuossa on liikaa hässäkkää, niin kuin jossakin vaiheessa on ollut, välillä niin, että ne on tosiaan tullut semmoista niin kuin ylimääräistä touhua siihen, jota ei oltu osattu arvioida, niin sen huomaa kyllä sitten selkeästi. Niin kuin tänä kesänä oli sitten, että yllättäen Italian poliisi päätti, että näissä nousuissa ei treenatakaan rullahiihtäen, niin se tarkoitti sitä, että matkustamista tuli enemmän harjoituksia ja niin edelleen, joka sitten oli sitten lisä stressinä siellä. Että tämmöiset, jos pystytään vaan välttämään, niin aina parempi, että ei liian hektiseksi mene ne päivät. Ja sinällään sitten se, että uskalletaan harjoitella, uskalletaan haastaa, kehittyä, mutta mikä tärkeää, että pelkkä se rääkkääminen ja väsyminen ei riitä. Uskallan myös levätä enemmän. Niilolta pyysin myös kommentteja, että ei ole pelkkää mun fysiologin näkemystä sitten, että mitä se on, koska tämä on erittäin tärkeä osa suoriutumista siellä. Ja Niilo kertoi siitä, että miten hänen toimintansa on nimenomaan sitä, että huomioidaan, ymmärretään, että se suorituskykyisyyden edistäminen ja hyvinvoinnin tukeminen, niin ne on vahvasti käsi kädessä. Et silloin on vaikea, että jos sulla on, et voi hyvin, niin aika vaikea sieltä on suoriutua hyvin silloin. Että sä jotenkin sulkisit sitten yhtäkkiä kaiken pahan mielestä pois sitten ja pystyisit sitten aurinkoisesti suoriutumaan sillä hetkellä, kun kello käy, niin ei se ihan realismia välttämättä ole. Ja tämän toiminnan tavoitteena sinällään niin se tukea sitä urheilija hyväksyy itsensä, tuntee itsensä hyvin, on niin kuin sitä itseluottamusta löytyy vahvasti siinä. Ja toisaalta sitten myös on tavallaan työkalulaatikossa erilaisia malleja, joita voi sitten hyödyntää siihen omaan kehittymiseen. Ja on valmiimpi käsittelemään sitten vaikkapa sitä, että kun siellä se vajaa 10 000 katsojaa huutaa, mekastaa siinä stadionilla siinä vaiheessa, kun pitää pystyä keskittymään täysin siihen ammuntaan, nakutella sieltä ne laikat alas, niin pystytään niin kuin sulkeutumaan siihen omaan tiettyyn kuplaan sitten ja tekemään oikeat asiat, kiinnittämään oikeisiin asioihin huomiota. Ja toisaalta sitten tämä Niilo on auttanut siinä ryhmän niin kuin toiminnassa, tiimin rakentamisessa ja näin. Ja mikä niin kuin on tärkeintä, niin ne ei ole suinkaan sellaisia laastareita siellä täällä, vaan että ollaan niin kuin jatkuvasti mukana siinä, ollaan keskustelemassa mukana siellä, mikä se on se, mikä toimii, mihin kannattaa niin kuin puuttua, kuinka voidaan niin kuin toimia paremmin ja ollaan niin kuin yhteyksissä toisaalta myös asiantuntijoiden kesken sitten, mutta ennen kaikkea se, että se urheilija ja valmentaja, he on ne tärkeimmät tekemään tulosta sinällään, mutta se, että ei pelkästään se fysiikka, vaan kokonaisuus on hanskassa siinä. Tuossa alkupuolella tutkijan koulutuksella, kun on varastanut, niin jo muutama tieteellinen lähdekin oli tässä niitä, mutta muuten olen paketin kahlannut lävite, mitä ajattelin teille kertoa, joten